Eli Mimmiliigassa toiseksi sijainen joukkue. Kuhat pelaajat numero 8 Liina Jukka, numero 1 Maiju Sipiläinen, numero 2 Julia Kekkonen, numero 3 Ella Räikkönen, numero 4 Sandra Heikkers, numero 5 Mai Järmark, numero 6 Beatrice Röntari, numero 7 Anna Hujanen, numero 9 Hanna Juhola, numero 10 Sara Vakkilainen, numero 11 Sofi Laakso, numero 13 Selva Koutala sekä valmentaja Kati Kettunen. Onnittelut Hakamitalisteille. Kultaa Mimmiliigassa voitti Setus. Kapteenina on numero 6 Jemina Salo. Maalivahtina numero 1 Mari Kolkki. Numero 2 Aino Hokkanen. Numero 3 Maisa Kailuniemi. Numero 5 Emilia Vertanen. Numero 7 Julia Vähänen. Numero 8 Pinja Nuoramo. Numero 9 Anmari Porkka. Numero 10 Ella Kajanter. Numero 11 Anni Videl. Valmentajana on Tuo Riilas. Onnittelut voittajille! Seuraavaksi vuorossa Setuksen 03 joukkue. Pyytäisin heitä tänne päin. Pokaalikin totta kai jaetaan Mimmiliigan voittajille. Kapteeni tulee ottaa vastaan Jemina Salo ja Mimmiliigan pokaali.